Siis kerrotaan kyllä nopeasti mainissa, ei. Se ottaa sitä vielä neljänne. Sinne aata kohti. Ei lähti yksi tähän haastavaa. Mingulta lähtee, mutta Miikka lataa sitten saman tien pään irti. Mitä tekee Elfer? Mitä tekee Jokko ja kumpparit? Sinne pusketaan loppuun, mutta Miikka ottaa jo seuraavaankin sillä pelkällä dessulla. Ja kolmaskin vielä. Nyt kyllä käydään syöttämässä sitten Miikkaa. Niin se jää enää Jokko. Jäljellä tällä kertaa noussut sinne orsikoppi. Sinne kyllä tähän pahaa aikaa linja saattaa sitä vielä Miikankin. Ja yhtäkkiä se on linksiä vastuun. Kaks vastaan ykkösissä. Eikä. Ottaako tästä Jokko vielä vaikka acein? Saa sitä nimittäin vielä linksin selästä. Ja eikä ole vastuullekaan tällä hetkellä tuolla pommia kannossa. 30 sekuntia kellossa vastuullekaan joku lähtee hakemaan sitä ensin. Ja samalla Jokko tekee omia pelejä pihalta. On hyvin haistanut tilanteet ihan oikeasti lähti sieltä orsikopilta pois. Ja tulossa sieltä vastuullekaan selkään. Joku vastuullekaan tuosta ei osaa ottaa ollenkaan siitä, että Jokko ole ihan puhdas acei tähän paikkaan. Nyt on kyllä Spodella pikkasen tiukka paikka, otti kakkohan kolme frageja tähän erään, mutta vielä pitäisi nyt sitten ottaa kokonainen ace. Tää helppoa, se ei tule, siinä on ensimmäinen, saa sitten Jokon, mutta siinä on yksi aiko sitten Jimpatin, pidetty sen kolme minuutin, okay, sitä vielä Jimpatin. Ja nyt pelaa kyllä loistavasti, arvaa missä Jimpatti on ja siitä ace. Ja pelastaa sitä erää Goldmaker Miikalle, otti kaksi hienoa tappoa siellä aikaisemmin pihalla. Ja nyt vielä tästä klutsaa kotiin, niin kyllä pakko sanoa, pakko nostaa hattua Spodella.